Terve. Tänään meillä on esittelyssä meidän esittelyautovalikoimasta Versun uusimman sukupolven takavetoalustaan pohjautuva retkeilyauto Grand Canyon S. Mennään katsomaan, mitä autosta löytyy. No niin, täältä ohjaamusta meillä löytyy keskeisimpänä Versun MBUX10 multimediajärjestelmä isolla 10 tuuman kosketusnäytöllä, ja jota voi ohjata täältä ratin monitoiminäppäimistä myös. Ja rattihan nahkaa ja löytyy sähköstartti, puoliautomaattinen ilmastointilaite, vakionopeuden säädin, kaikki mitä olettaa saattaa. No niin, ja autohan on rekisteröity 4:lle. 2 matkustaa täällä takana ja 2 edessä mukavissa Akutin Ergoflex-istuimissa, jotka tietysti kääntyy tähän ruokailuryhmään päin. Pöytä on tilava ja sen voi tarvittaessa laittaa sitten kasaan, jos tuntuu, että tarvii tähän vähän lisää tilaa. Noin. Ja täältä löytyy kaasuliesi, lämmin vesi, lämmityslaite Truma 6E toimii kaasulla ja sähköllä, automaattinen kaasukulman vaihtaja, tilava kompressori, jääkaappi pakastinlokerolla ja auton asuinosan lisäakku, mikä tähän yksilöön on valikoitu. Pitää huolehtia, ettei sähkö lopu sitten kesken pidemmässä kannassa. Ja totta kai vessa suihkuvarustuksella. Ja kunnon käsienpesualta. Ja takaa löytyy hyvä tavaratila. Ja jos joskus tarvii tilaa vähän enemmän, nämä sängyt saa nostaa pois tästä päältä. Ja täältä löytyy kaasupullo, jota mahtuu 2 kappaletta isoja kaasupulloja. Sen takaa löytyy sähkötekniikka, akut ja laturit. Ja tältä puolella löytyy sitten lämpimästä tilasta auton raikasvesi järjestelmä. Tämä ja 10 muuta esittelyautoa Huinin edui osoitteesta rinta-joukku.com. Tervetuloa. Koko kansan autokauppa. Rintajouppi.com.